Näetkö joukon mahtavan? Kirjavia pinnoiltaan, heihin aina luotetaan. Vaikka on eri tehtävät, niin kaikki silti ystävät. Nyt Veeti liittyi porukkaan, siis kavereita auttamaan. Come on! Tuomas aivan ykkönen, ystävä on kaikkien. Jää työhön iloiten. Tuomas! Ystävämme! Tuomas! Ystävämme! Jo, ei Tuomas koskaan yksin jää, kun riittää monta ystävää. Jaska ja Pekka puksuttaa, Emilian näin mukaan saa. Henri ja Edvard odottaa, et Topio puskuttaa takaa. Jori vain kiitää kiskoillaan, kohta täällä juhlitaan. Jo vaan! Come on! Tuomas aivan ykkönen, ystävä on kaikkien. Jää työhön iloiten. Jep, Tuomas, ystävämme. Hei ykkönen, Tuomas, ystävämme. Ja raiteilla myös kapeilla on hommat omat pienillä. Sir Hanski, Risto, Mahti, Max. Reetu panee paremmaks. On Rasmus sekä Pietari